todellisuus on kerjäläinen ruuhkassa. Yläkerran herra viskaa napilla, eikä kukaan voita, kun potti on tyhjää rahaa. Hei maailma, miksi kaadat ympyrää? Askel eteen, mutta taakse jää. Ei oo aikaa pysähtyä hetkeen, kun kaikki juoksevat seuraavaan retkeen. Paperilla lupaus paremmasta huomisesta. Todellisuus on kerjäläinen ruuhkassa. Kyllä kerran herra viskaa napilla, eikä kuka voita, kun potti on tyhjää rahaa. Hei maailma, miksi kaadat ympyrää? Askel eteen, mutta taakse jää. Ei oo aikaa pysähtyä hetkeen, kun kaikki on sellaisia. Miksi kaadat ympyrää? Askel eteen, mutta taakse jää. Ei oo aikaa pysähtyä hetkeen, kun kaikki juoksee vain seuraavaan.